Tarni, se on soja. Jatketaan taas. Tunnelivisio. Joo, en sano mitään. Jatkuu. En taas osaa sanoa mitään. Checkpoint active. Eiku saved. Mitä? It's not far now. Let's keep moving. Oi, mut alkaa loppuu. Ammukset. Olemme tunnelissa. They're like fucking cockroach. Ai, mulle kakrana. Eiku noin. Aha! En minä voi ihan mitään asettaa. Haistakaa paska. Blow it out your ass! Älä huuda minun repliikkejä, saatana. No minun. No mistä vitusta ne? Saatana. Älkää blokatko minua. Killing you is as easy as breathing. Nonni. Sitten jatketaan matkan tekoa kohti vihreän paskakasan. Täällä ei oo varmaan mitään. Jaha. Ui saatana, se on enforcerejä. Onko? Siinä meni devastaattorin panokset. Another disembowelment. Oi vittu, kaikki menee ohi. Tää alkaa... Ai, jäät. Oli just sanonut, että tää alkaa olla aika jäätävää. Aha. No, mihin helvettiin? No eikö vittu voi nyt olla teleporttaamatta, saatana? Hei, mä en kuollu. Oh. Aha, tässä on... Ui! Turretti. Hyvä huomata tuo turretti tässä vaiheessa. Nojaa! Aha. Miks ne tulee sekasin? Nehän pitää olla vihollisiin keskenään. Good work, gentlemen. Herrasmiehet. Herrasväki. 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 Joo. Vittujen kevät vihaan noin. Metal sons of bitches incoming! We have incoming! Hue. Security bots. Watch it there. Duck and cover, motherfucker. I hate lizards. Mitäs vittua? Miks täällä teleporttailevii niin paljon? Oi, mulle kamiinoi enää. Hui, saisteli. Mitä? Mitä vittuu? Mitä vittuu? Sinne meni. Mistä toikin nyt? Joo, auttaa ihan vitusti, jos se vitu paska oot edessä. There they are. Bada bing. Joo. Bada bing. Nonni. Sinne meni Osteri Ossi. Joka naisen lousi. Ja olipa se ihan vitun hieno. Hieno juttu. More of them! No ii. Joo, mitä näen? Joo, voi hevo. Grenade out! Mulla on mitään millä. Niin paitsi tää RPG. Reloading! Oh, you're mine, bitch! Haista paskaa, jahas. Näitäkin vielä. Joo, mut loppuu patruunat. Jos vaikka kuolet pois. Mutta minun enforcer kanistani vähän paskaa perseeseen, niin itsekin aina sanon, että suck it down. On olemassa myös semmonenkin sanonta, että suck it down. Mitä? No!
God damn it, we're too late. Mitä? Damn. Don't make me take that thing away. I don't like the sound of that, chief. They're blowing chief. The tunnels. We gotta get out of here. Mitä vittu? Duke, give me a hand here, buddy. Duke, missä? Missä oot? Hei, ase. Oi vittu, expander. Okei, nyt lähti RPG. Lähti niin RPG. Oi saa, ai täällä. Joo. Ja koulubussi. Täs vittu. Looks like we have our own special way out of here. Boy. This nyt lähti. Duke. Tää on tosiaankin mielenkiintoista. Ajetaan koulubussilla, jossa on vitun tunnelissa, joka on romahtamaisella kautta räjähtämäisellä. Okei. Ja. Mitä? Mitä vittuu? Joo. Ha. Tämä on vitun pensas. Joo. Jouduin lopettamaan jakson yllättäen ja jatkamaan tästä samasta kohdasta myöhemmin. Eli ihan saatanan kauan siitä, kun olen tehnyt tätä jaksoa. Eli en mä edes tiedä, mitä vittua mä selitän taas. No ne. Joo. Meinasin sanoa, että nää on taas näitä jakson aloituksia, mutta kun vittu eihän tästä. Niin tää on jakson alku. Au. Niin. Eli palava pensas. Sähän näyttää ihan kirkolle. Jossa on... No ei vittu itseasiassa, toi näitä yhtäänkin. Koska se on vittu random jouluvalo, mutta... Continue. No joo. Niinkin voisin sanoa, että... Mitä vittu? Joo. Hyvin toimii taas. Noni. Joo. God damn it, that was close. Niin too close. Vittu. Those bastards must have all the tunnels sealed by now. But there might be another way. Now the army used to have a secret entrance out here in the desert. It's hidden under some of the buildings up the road. Mitä vittua, if you follow the dirt path here, you can't miss it. Ah, niin joo. Just look for signs to the burning bush. You'll find it. Hey! I know that place! Ask for Dr. Valencia when you get there. I'm gonna regroup at headquarters and get an EDF platoon out here as fast as I can. But we can't afford to wait. If the reports are right and the alien empress really is breeding an army of cycloids, we won't stand a chance by sunup. Get to the moon and shut her down, gentlemen! Kyllä. The whole world is counting on you. Joo, vittu. Again. You got it. Yeah. Sir, yes, sir! Sir, yes, sir. Yeah. I'm Duke. I am Aiden. Joo. Nyt mennään. Vittu. Joo, vittu. Nyt. Miks tässä ei ole samanlaista boostinappia kuin siinä? Saatanainen. Vittu maitin tuutis. No juu. Joo. Jäädään jumiin. Joo. Tyyti! Mä oon ulos. Missä on Dylani? Siinä. Go on! Check out the inside, Duke! I'm gonna make a pit stop and see my girl, Sally! Ime paskaa! Joo. The burning bush. Looks like holy ground to me. Joo, no tää on kyllä kuin kirkollinen paikka varmaan, että... Joo. Sä oot varmaan se pappi. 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 Hey there, hot stuff. Welcome to the burning bush. I'm Dr. Valencia, and I'm here to make all your quarks quiver. You look like the kind of man who can handle a big bang experience. No, kyllä minä luulisin. Oh, you're another one of those. You want to get down to the base, don't you? Well, not this time. It's like I keep telling you guys, it's off limits. Joo. You have
No idea what I'm even saying, do you? You can't even tell a plank length from a pluton. I got your plank length right here, baby. You gonna let me in or what? Okay. Well, that's not a typical response, but don't try to tell me you're the real Duke Nukem. I am the real Duke. Are you? Fuck. Well, I guess you could be. You're easy enough on the eyes. But I need to be certain you're the real thing. He's known to have certain talents, you know? I like where this is going. Tell you what. You do for me, and maybe I'll do for you. Sound fair? Anything for science, baby. Well, all things aside, the invasion has been terrible for business. The power's out in the back rooms. You think you can get the generator going again? This place is dead without it, and it must be having an effect on the customers. You know, we try to be tolerant around here, but some of the men have gotten downright pushy. You think you can handle them? Sure you can. Oh, and our janitor didn't come in today. The basement has a bit of a huge, furry creature problem. You take care of it, and I'll see what I can do. No, sitähän voit tehdä vaikka... joo. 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 Eli täällä on lisää mukavia porukoita täällä. Hey, Duke Nukem. How about you pants come off? Get some? With my teeth. No, vittu. Tulin hakemaan. No, mitä helvettiä, se on mun vyö. Joo. Ihan sama, onks ne... Ei! Joo. Nyt mä spoilaan. Tästä ois saanut... Tästä ois saanut ego boostin. Kun mä joudun aloittaa alusta tän kohan, niin voi nyt saa sitä tästä ekoboostia. Leikitään, että minä saan tästä nyt ekoboostia. Oh yeah. Oi vittu ekoboost, jee! Yeah. Jaa. Duke's on the ball. Oh yeah. No vittu. Okei, mä lupaan, että mä pelaan tän yhden pelin, tätä vitu paskaboolia. Sitten en pelaa paskapeli. Haista vittu, tätä mä pelaan. No fucking way I'm playing that piece of crap. Whatever you say, Duke. Pelataan sitten tätä. Vittu! Ah. Yhdellut se ei ala mistään. Jaa, no joo vittu, no niin. Vittu. Joo. Space Invaders. Vitu on vitu sinissä taas, vaihteeksi lololololo. Mitä? Joo. En ole kahvia vielä juonut. Kello on jo... Vittu, se on vittu 4 jo! Eikö ei ookaan? Puol. Perse! Vittu ei! Höh! Ei! Ei! Mä en edes tiedä, mitä vittua tosta tapahtuu. Joo! Ei toimi! Hehehe! Joo. Ja ei nyt kyllä tarvitse toimia, että en osu. Vittu. Tekis mieli energiaa juomaan, vaikka se on ihan paskaa. Eikö itse asiassa ihan hyvä? No, voi helvetti! Jännää sille, että tosta ei edes käy mitään, jos mä pääsee läpi. Au, nenä on tukos. Joo. Menet paskaksi! Sinne meni! Mitä vittu? Joo. Nyt loppu. Mennääs. Ei, en mä vielä yläkertaan koska. Ei vittu, näitä ei voi juoda. Go on! Take the lemon! You know what to do. Mitä vittu? Don't start giving me what I paid for, I'm gonna get mad. And you don't wanna see me when I'm mad, baby, you know? Oh, my hero! You want a freebie? Not right now. No. Kyllä se nyt... Kelo. No ei sitten. Hei, mä haluan
tonne. No niin sitten. Joo. Ensimmäinen homma on tehty. Aha! Tuttu henkilö. Wanna play what fits? Kyllä. Hei, onks täällä se mitä mä kuvittelen? Ei, jakson sulla joku lehti. No joo. Tuo ku vittu, täällähän mä olin jo. Joo, mennään väärään suuntaan. Joo. Vittu. Mitäs täällä on? Vittu keittiö, ei kiinnosta. Lähdetään vittuun! Miks täällä voi käyttää nyrkkejä? Joo. Aha. Aivan, täällä oli se rotta-ongelma. Rat problem. Yeah. Hei, päästä vittu. Nime paskaa. Missä niitä on vielä? There are bigger, hairier critters upstairs. Vittu! Oh, come on! Vittu! Voi vittu! Joo! Nime nyt paskaa! Saatana. Aha! Hehehe! Vittu perse! Sinne meni. Vois kyllä vähän T-pussittaa. Oh, noin. Dödi! Onks tää se, mitä mä ahasti voi ottaa? Mitä vittua? Onks tää mukaan niitä rottia vielä? Ei nimittäin tullu sitä satanan ilmoitusta. Eli jossain on vielä niitä. No vittu! No ei tälleen niitä on. Ei kun se tuli tosta lasijutusta kuule. Mistähän... No mitä vittu mun edes piti tehdä? Ei niin, mutta ei, joo. Mistä satana bensaa pitäis löytää? Kysymys kuuluu, mistä saatanasta mä löydän sitä. Joo. No mä luulisin, että jostain autosta. Silleen sitten. Ei, en mä usko, että täältä pitää lähteä. En usko! Voi vittu! Joo. Niin ne oli ihan paskaa. Hei, mikäs vittu? Jaha. Olipas taas vaikea. Sehän vitussa se generaattori sitten on. Joo. Generator! Fuck you, man! Mitenhän toikin taas on? Taas realistinen. Power on, baby. Realistinen suokko. Daddy! Joo, aina niin on, että pitää tietenkin. Oiskohan noin? No joo, noin kohta. Have you checked on all the girls yet? Aa! Ai niitä on lisää niitä saatanan. Ai niin joo, niitä on varmaan yläkerras. Kun mä en käynyt täällä vielä. Joo. No täällähän niitä varmaan on. Hei, onks tää baari? No ei. Mitä joku kassakaappi? Onks tää baarikaappi? Hei! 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 Sä... Thanks, baby! That guy was an ass! Oh yeah! Nyt sä pääst katsomaan, kun mä käyn kusella. Oh yeah! Joo. Nyt vittuun täältä! Näin. Täällä ei voi muuten juosta. Hmm. Somewhat impressive.
Close enough to expectations, I guess. I'll give you what you came for. Go on out to the shed. I'll meet you there. Shed. Fuck. Aha. Niin joo, tietysti. Ylani. Ylani on sitten täällä. Mikä täällä? Joo. Ugh, have a doctor look at that. Mitä vittua, mies? Mä en halua tietää. Duke! Good timing! I was just, ready to go! You found the way down? Follow me. So what did you think? You get you a little piece? You bet you did, you old dog! Fuck yeah! Ei kun niin joo, eihän vittu tonne enää vielä. Veikkaisin, että se on täällä. Täällä! Here we are. You ready to go down? Kyllä. I didn't mean that to sound... Oh, never mind. Lähdetäänkö puuhastelemaan? So how much of a discount do I get later? Shouldn't you be out saving the world? Or do they save that job for someone who showers? GG, Julan. No niin, mikä vittu. No. Teleportation Spire. You can hold 4 weapons at once by Joo, ihan vitun sama. Katkaisen kyllä tämän jakson tähän ja... Näemme ensi viikolla, eiku kerralla. Ehkä. Hyvästi. Tyv.